No niin, miltä se nyt vaikuttaa noin kokeneen pesäpallovalmentajan silmin ja kuultuna, niin tällainen klinikka, missä ammattijenkkivalmentajat on avannut baseballin heitto- ja käden kehitysasioita? No on kyllä pirun mielenkiintoista ollut, että kuitenkin pesäpallossa on paljon niin kuin tiettyjä asioita tehty aina samalla tavalla ja on niin kuin ne tietyt tavat totuttu harjoitella. Nyt tulee sitten ihan uudesta näkökulmasta katsoa asioita, niin on ollut kyllä hyvinkin niin kuin virkistävää ja mielenkiintoista, vaikka näin niin baseball-taustaa itsellä ei ole tai sitä lajikontekstin ymmärrystä, mutta on hyvin paljon samoja asioita ja paljon asioita, mitä täältä pystyy kyllä mukaan tuomaan. Mites, mainitsin jotain, mitä konkreettisia asioita voit viedä esimerkiksi teidän joukkueen harjoitteluun täältä jääneitä? No meillä on ulkopelissä aika pinttyneet tavat monelta osin, että mikä on se meidän verryttely vaikka ulkopeliä, millä tavalla ulkopeliharjoittelussa heitetään, niin kyllä niin kuin täältä tosi paljon siihen meidän perus ulkopeliharjoitteluun ja heittoharjoitteluun, miten pystytään kädestä pitää parempaa huolta, miten pystytään kroppaa hyödyntämään, niin ihan varmasti tulee näkymään semmoisessa meidän arki-ulkopeliharjoittelussa. Ja sitten miten näkisit itse tämä baseballin ja pesiksen tämä yhteistyö, niin miten tätä pystytään viemään eteenpäin ja hyödyntämään niin, että molemmat lajit hyötyy ja erityisesti tietysti, että pesis hyötyy Suomessa? No varmaan jotenkin ehkä tuohon että mitkä konkreettiset keinot on, niin en tiedä osaanko niihin sanoa, mutta semmoinen niin kuin lähtee varmaan siitä mentaliteetista ja mikä niin kuin on, että onko halua ja uskallusta katsoa vähän eri näkökulmasta, mihin on tottunut ja sieltä niin kuin oivaltaa uusia asioita, niin varmasti se lähtee siitä halusta oppia ja uskaltaa niitä omia tapoja, mihin on tottunut, niin niitä vähän ravistella ja muuttaa ja pystyykö muista lajeista oivaltamaan, niin varmasti se mentaliteetti on se ensimmäinen, mistä lähtee. Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia.